Olen Teresa Poikela, varhaiskasvatuksen opettaja. Opettaja johtaa tiimiä tai opettaja on työn pedagoginen johtaja. Tässä työssä on mun mielestä kivaa se, että tässä tehdään niin tiiviisti yhteistyötä oman tiimin kanssa, muiden opettajien kanssa, johtajan kanssa ja sitten tietysti laajemmin koko työyhteisön kanssa. Sitten ne vanhemmat on tietenkin lapset ennen kaikkea. Se mahdollistaa oppimisen, oman työn kehittämisen. Tässä työssä ei tarvitse olla yksin. Työssä on paljon vaikutusmahdollisuuksia. Se ei ole jotenkin staattista, vaan täällä tapahtuu paljon asioita. On mahdollisuus tehdä monenlaisia asioita ja se kyllä siis myös ruokkii luovuutta. Jos on itsellä musikaalisuutta tai tykkää liikunnasta tai jotain kuvataideharrastuneisuutta, niin niitä pystyy myös hyödyntämään omassa työssä niin kuin hyvinkin vapaasti. Siis periaatteessa niin kuin mielikuvitus on vaan rajana. Mitä mä mietin joka päivä tässä, kun mä tuun tänne töihin, että me niin kuin opetetaan lapsille täällä työssä koko ajan, millä tavalla olla toisten ihmisten kanssa. Ja samalla kun me opetetaan, niin me tullaan niin kuin heille kertoneeksi sitä, että he kuuluvat joukkoon ja kokee tulevansa arvostetuksi juuri sellaisena kuin on. Koska me ihan oikeasti pystytään vaikuttamaan siihen, että minkälainen fiilis lapsilla on ja se kyllä kantaa pitkälle sitten, kun heillä on täällä hyvä olla arkena, kun he kuitenkin täällä tosi paljon ovat.